No niin, tervehdys taas kaikille. Hyvää huomenta tai ihan riippuen siitä, että missä kohtaa vuorokautta olette itse. Tosiaan Suomessa on alettu nyt hirveästi puhumaan tästä, että syntyisi lapsia liian vähän ja tilastollisesti niitä on syntynyt todella vähän. Ja oikeastaan se on niin kuin, syntymät on niin kuin vähentynyt koko ajan lisää. Eli aina vain vähemmän, ja se on sitten herättänyt sitten myöskin poliitikkojen kiinnostuksen, ja poliitikot yrittää myöskin keksiä erilaisia keinoja, mitkä taas sopii siihen omaan puoluetaustaan ja niiden mukaan sitten ratkaista tämä asia ja tuoda sitten sellaisia ratkaisuja ja muita ajatuksia, mitkä heidän mielestään niin kuin poistaisi tämän ongelman. Eli ongelma on ehkä niin kuin vähän erilainen, jos mietitään sitä, että kenen näkökulmasta se ongelma nähdään. Eli jos tämä ongelma nähdään yksilön kannalta, niin käytännössä yksilön kannalta onko siinä ongelmaa, että saako lapsia vai ei. No, se ei ole välttämättä yksiselitteistä. Eli toisaalta siis jos joku haluaa keskittyä elämässään tekemään uraa, ja niin kuin, että ei niin kuin mene naimisiin ja se ollenkaan, että on niin kuin koko ajan sitten niin kuin työelämässä tai jotain sillä tavalla, että ei ole niin kuin mitenkään mahdollista edes olla sitten niin kuin perhe-elämässä mukana tämmöisiä ammatteja. Voisi olla vaikka jotkut sotilasammatit, missä sitten ollaan niin kuin aina kaukana jossain tehtävillä ulkomailla ja niin poispäin. Suomessa näitä ei niin paljon ole kuin jossain vaikka Yhdysvalloissa tai Venäjällä tai jossain muissa tämmöisissä isoissa maissa, joissa siis on paljon tämän tyyppisiä tehtäviä. Suomen armeija keskittyy enemmän Suomen sisäisiin juttuihin, mutta siellä ei yhtä lailla sitten, jos on jossain laivastossa, niin käytännössä voi olla kuukausia pois, ja siitä oli myöskin uutisjuttuja, että miten avioeroja ja muita syntyy. Mutta sitten valtion näkökulmasta, niin siis tämä syntyvyysongelma tietysti on sellainen, että Suomi on olemassa sen takia, kun täällä on suomalaiset, ja tässä Suomen kulttuuri on olemassa sen takia, että on suomalaista verta, suomalaisia ihmisiä. Eli jos ei olisi yhtään suomalaisia ihmisiä, niin olisiko suomalaista kulttuuria, olisiko Suomen kieltä? Ei välttämättä. Eli toisin sanoen, tämä Suomen olemassaolo jollain tavalla myös riippuu siitä, että miten suomalaisia on olemassa, miten suomalaisia syntyy. Ja nyt kun suomalaisia syntyy entistä vähemmän ja entistä enemmän ihmisiä kuolee pois, eli ikäjakautuma on nykyisin enemmän menossa siihen suuntaan, että on enemmän vanhoja ihmisiä, eläkeläisiä ja muita, niin tällöin sitten tarvittaisiin myöskin entistä enemmän sitten näitä lapsia tasapainottamaan sitten sitä väestödiagrammia tai tämmöistä väestöpyramidia. Mutta koska näin ei ole tapahtumassa, niin nyt sitten ollaan semmoisessa ongelmassa, että väestö vähenee, mutta samaan aikaan sitten syntyvyys on edelleen pieni. No, omassa elämässäni miksi mä halusin saada lapsia, niin jotenkin mulle ainakin tuntui ihan niin kuin normaalilta tai semmoiselta, että elämässä on niin kuin erilaisia tavoitteita, niin kuin kaikilla on joku tavoite periaatteessa. Mutta okei, mulla oli sellainen tavoite, että mulla on sellainen elämä, mistä mä niin kuin itse voin nauttia, että mä voin olla tyytyväinen mun omaan elämään. Siihen kuvaan kuului sit se, että mulla on vaimo ja lapset ja talo ja niin poispäin. Että on tämmöinen niin kuin perhekeskeinen elämä, ja se oli niin kuin mun unelma. Eli periaatteessa lähtökohtaisesti mulla oli itse tämmöinen niin kuin ideologia, tämmöinen niin kuin arvomaailma, se oli niin kuin tavallaan se pohja siinä. Ja sitten kun vihdoin viimein löysin upean vaimon ja hänen kanssa perustin perheen, niin ei ollut tietystikään niin kuin alkuunkaan selvää, että oli mahdollista edes saada lapsia, koska eihän se lasten saaminen ole mikään sellainen juttu, että sä tilaat sen lapsen vähän kuin joku pizzan, että sä valitset täytteet ja sitten painat tilaa. Että se niin kuin sillä tavalla menee, että monet ihmiset ei saa lapsia, ja sitten voi tapahtua mitä tahansa, voi tulla keskenmenoja tai sitten voi tulla niin kuin mitä vaan, että,
Et sen takia tavallaan se lasten saaminen ei ole mikään sellainen juttu, että sillä ei voi niinku ylpeillä sillä tavalla, että saa olla niinku kiitollinen, että on saanut lapsia. Lapset on terveitä ja vaimo on terve ja itsekin pysynyt terveenä, niin näistä asioista voi olla niinku kiitollinen, mutta ei niillä voi ylpeillä. Mutta siltikin, erittäin tyytyväinen siihen on, että sain sitten lapsia ja kun vaimo oli raskana ensimmäisestä pojasta, niin sitten katsottiin niinku omakotitaloa ja ostettiin sitten omakotitaloa ja saatiin hyvään aikaan periaatteessa vielä ostettua. Nykyisinkin Suomessa niin kun näiden asuntojen hinnat on aika silleen maissa, että periaatteessa tälläkin hetkellä varmaan omakotitaloja saa aika hyvään hintaan. Ja se oli niinku se mun tavoite, ja sitten me sain vaimon, sain lapsen, sain omakotitalon, että on niinku hirveän tyytyväinen siihen mun omaan elämään, että mitä mä oon saanut. Ja mun omassa niinku lasten hankinta mielessä siinä ei ole vaikuttanut sellainen asia, että saanko mä rahaa valtiolta, koska mun mielestä se on niinku väärä. Ei mun mielestä kenenkään pitäisi tehdä lapsia sen takia, että he saa rahaa valtiolta. Mutta se, että valtio antaa rahaa lapsiperheille, on tärkeää, että lapsiperheet pärjää hyvin, että ne tulee toimeen, koska lapset lisää menoja, perheessä erilaisia menoja. Ja jos ajatellaan silleen matemaattisesti, että sulla on tietyt tulot, sanotaan vaikka, että sulla on tulot on niinku vakiot, eli ne pysyy yhtä suurina koko ajan. Ja sitten sulla on niinku, myöskin menot, sulla on tietyt menot, mitä sä et välttämättä pystyy leikkaamaan, niin nekin on niinku vakio. Ja sitten tulee niinku se lapsi siihen, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että sun menot kasvaa. Ja sitten jos sä haluat edelleen, että sulla on ne muut menot, mitkä siis ei liity lapseen, eli vaikka jotain asuntolaina, autolaina, jotain muita menoja, niin jos sä haluat edelleen, että ne pysyy vakion, että sun ei tarvi niinku tavallaan luopua jostain sun menoista, niin silloinhan sun täytyy kasvattaa sun tuloja, koska muussa tapauksessahan se yhtälö ei toimi, koska jos niin kun sulle tulee lisää menoja, sun pitää jostain saada lisää tuloja, eli toisin sanoen tavallaan sun pitää keksiä niin kun, että miten saat lisää tuloja, tai sit sun pitää leikata jotain omia menoja. Eli siinä mielessä niin kun tavallaan lapsen saanti vaikuttaa sitten tähän niin kun omaan elämään siinä mielessä, että voi joutua luopumaan jostakin asioista, ja sitten tämmönen asioista luopuminen, niin se ei ole sitten kaikille välttämättä kovin mieluisa ajatus, ja ehkä juuri tämä ajatus saattaa niinku pelottaa monia ihmisiä, että moni ihminen ei halua välttämättä lähteä mitä mä sanoisin, että hankkimaan lapsia sen takia, koska pelkää sitä, että se nykyinen elämäntyyli, mikä on, niin se jää historiaan ja niin poispäin. Et jos on liikaa niinku rakastunut siihen omaan elämäntyyliin, että ehkä tietyllä tavalla niinku pitää hyväksyä se, että joutuu tekemään uhrauksia, joutuu uhrautumaan ja niin poispäin. Että omassa elämässäni lapset on muuttanut sitä omaa niin kuin elämää ja päivärytmiä tietysti sillä tavalla, että niin kuin he itkevät ja yöllä, ja saattaa olla niin kuin mikä kellonaika tahansa, ja sitten täytyy herällä niin kuin vaikka useamman kerran yössä, ja täytyy tavallaan niin kuin huolehtia siitä lapsen niin kuin tarpeista ensimmäisenä. Ja se tietysti niin kuin vaikuttaa sitten taas siihen, että ne omat menot ne jää vähän niin kuin sit toissijaiseksi, että ei voi lähteä ihan minne vaan tahansa. Että esimerkiksi kun on pieni lapsi, niin en mä voi vaimon kanssa lähteä vaikka jonnekin niin kuin hienoa ravintolaa juomaan, niin kuin syömään hyvää ruokaa, ottaa viiniä siinä samalla. Että se on mahdollista, että tavallaan vaikka teoriassa, jos meillä olisi se lapsi mukana siinä, niin se kuitenkin sitten itkisi siinä niin paljon, että se tavallaan se ravintola illallinen ei olisi niin kuin yhtään sellainen niin kuin nautinto, koska se olisi semmoista niin kuin, mitä se nyt sanoisi, että sitten kun lapsi itkee siinä vieressä, niin ei sitä niin kuin tavallaan hienosta ravintola illallisesta hirveästi voi nauttia, ja tuskin kukaan muukaan siellä ravintolassa oli ja sitten pystyy sitä nauttimaan, eli tietyllä tavalla sellainen pieni ongelma, eli joutuu tavallaan tinkimään joistain tietyistä asioista, laittaa vähän valoja päälle, niin eli joutuu tavallaan tinkimään jostain tietyistä asioista, ja se niin kuin varmasti vaikuttaa, moni ihminen ymmärtää sen, että jos saa lapsen, niin sitten tavallaan joutuu luopumaan
niin kuin monista omista niin kuin tavoista ja perinteistä ja muista tämmöisistä asioista. Ja se on varmasti asia, mikä vaikuttaa monien mielessä. Mutta omassa mielessäni taas ajattelin niin, että on tärkeämpää saada se lapsi ja sitten se on niin kuin normaali niin kuin, suunta elämässä. Lasten saaminen on normaali asia ja sellainen, niin kuin, mihin pitää pyrkiä. Ja se, mitä mä tuun häviämään siinä, niin se on sitten tavallaan niin kuin, se täytyy kestää. Et, niin mä ainakin itse ajattelen, että jokainen ihminen tietysti varmasti ajattelee asiaa ihan eri tavalla tai omalla tavalla lähinnä, mutta haluan niin kuin nimenomaan painottaa sitä, että se niin kuin joku tämmöinen rahapalkinto, niin ei se ainakaan siinä, kun miettii lasten hankintaa, niin ei se ainakaan siinä ole mikään sellainen, että niin kuin millään todellakaan miettinyt, että mä saan jotain lapsi lisää, niin sen takia hankin lapsi, että se on ihan, niin kuin, ihan naurettava ajatus. Mutta sitten, kun ajattelee sitä lapsiperhe-elämää, niin siinä vaiheessa sitten tavallaan kaikki tämmöiset tuet, mitä on mahdollista saada, niin on tietysti tosi tervetulleita, koska niin kuin lapsiperheellä on hirveästi menoja kuitenkin. Eli siinä mielessä, jos mietitään tätä nykypolitiikkaa, niin Suomessa se, minkä takia Suomessa synny riittävästi lapsia, niin tuskin se on siitä ainoastaan, että ihmisellä olisi niin kuin varaa saada lapsia, vaan se on enemmänkin ehkä asenne ilmastosta. Se on ehkä tämmöisestä niin kuin moraalikasvatuksesta ja tietyllä lailla niin kuin tavallaan tästä nykykulttuurista. Itse olen huomannut sen, että nykyisin Suomessakin, kun olemme osa länsimaita, niin meillä on hirveästi nostetaan esille kaikki tämmöisiä niin kuin erikoisia juttuja, kuten se, että on niin kuin, joku on transseksuaali, homo tai lesbo tai jotain muuta, niin se on niin kuin tosi hieno juttu ja, tai joku sinkku ja tämmöistä ja sitten semmoinen niin kuin bile-elämä ja kaikki muuta, että se on niin kuin tavallaan oikeaa elämää, mutta sitten tavallaan semmoinen perhe-elämä, että on niin kuin mies ja vaimo ja lapsi, niin se on jotain semmoista tylsää vanha-aikaista, jotain semmoista niin kuin kivikautista, raamatullista, tosi vanhaa. Niin jotenkin tavallaan niin kuin tämä arvomaailma on niin kuin, se on ensin tuhottu, siis tämä arvomaailma on Suomessa tuhottu tarkoituksellisesti. On tuotu semmoista jotain Hollywood-paskaa tänne Suomeen, mikä tavallaan niin kuin on aiheuttanut lähinnä niin kuin pahoinvointia kaikissa ihmisissä. Että se ei ole tuonut niin kuin tavallaan vastausta elämään, eikä se ole tuonut tavallaan mitään niin kuin iloa lopulta. Ja sitten sen takia ihmiset on niin kuin vähän pihalla siinä, että niin kuin mitä tässä elämässä niin kuin pitäisi tehdä. Et sen takia mun mielestä se lähtee siitä kasvatuksesta ja siitä, että niin kuin ymmärtää, että mikä se arvomaailma ja moni muu asia. Et mun mielestä siitä lähtee tavallaan se lasten hankinta-ajatus, että haluaa saada ylipäätään lapsia. Ja mitäs mä sanoisin vielä? Mutta sitten tietysti kaikki muukin, esimerkiksi ajatellaan sillä tavalla, että mä oon itse ainakin silleen töissä ja vaimokin oli yhdessä vaiheessa töissä ja sitten lapset oli päiväkodissa, niin ei me vaimon kanssa hirveästi nähty sitten muuta kuin sillä tavalla, että moikattiin vaan kun mä tulin nukkumaan ja hän lähti aamulla sitten töihin esimerkiksi. Kuinka moni pariskunta kestää sellaista elämää, että se on niin kuin hyvä kysymys, koska tässä niin kuin, avioliitossa, avioliitto on semmoinen, moni ajattelee, että avioliitto on joku sellainen juttu, että sinne hypätään ja sitten se on niinku pelkkää, pelkkää onnea ja iloa ja kaikkea sellaista, mutta avioliitto on aika paljon kyllä niinku työtä ja se on aika paljon sit sitä, että pystyy niinku asioista sopimaan ja jakamaan töitä ja pystyy niinku yhdessä tekemään tekemään asioita ja oppii toisesta ihmisestä ja myöskin niinku itse kasvaa ihmisenä, että se on avioliitto on aika kova koulu myös tietyllä tavalla, että kaikkea sitä jaksaa ja kestä ja sit jos muutenkin tavallaan se suhde on sille tosi heiveröinen, niin sit kun jos siihen tulee se lapsi, niin se vielä entistä enemmän niinku koettelee sitä suhdetta, koska se lapsi sitten tavallaan niin kuin vie molempien aikaa ja niin kuin myöskin väsyttää molempia ihmisiä, jolloin molemmat on sekä isä että äiti on sitten entistä enemmän väsyneempiä ja ehkä niin kuin kärtösämpiä tai sillä tavalla, että niin kuin tavallaan sitä rakkautta ja sitä niin kuin halua pysyä yhdessä, niin sitä pitää löytyä aika paljon, yllättävän paljon sitä täytyy löytyä, jos niin kuin haluaa pysyä yhdessä senkin jälkeen, että on lapsia ja muuta. Että aika moni ihminen eroaa
Ja mun mielestä ei se eroaminen tavallaan mikä ratkaisu sinällä on, niinku, koska tota, et jos joku asia ei toimi, niin se pitää korjata, eikä se eroaminen niinku, tavallaan ole mikään korjaus, vaan se on enemmänkin tavallaan mun mielestä vähän kuin luovuttais. No sitten on tietysti kaiken näköisiä tilanteita, en halua mennä yksityiskohtiin, että jos joku hakkaa jotakin tai joku on hirveä juoppu tai jotain muuta, niin tietysti kaikki on niinku tapauskohtaista, mutta näin muuten kuitenkin, että tietyllä tavalla siis, jos mietitään niin uudestaan tätä lasten saamista, niin miten se tarkoittaa käytännössä niin kuin yksilötasolla, niin se tarkoittaa aika montaa asiaa. Et siinä niin kuin liittyy se ensinnäkin, että mikä on sen arvomaailma ihmisillä, suomalaisilla, ennen kuin sitä lasta hankitaan tai halutaan hankkia, halutaanko hankkia, ja mikä ajatusmaailma on siinä taustalla, että halutaan tai ei haluta hankkia. Ja sitten mikä on tavallaan se parisuhteen avioliiton se taso, että kuinka hyvin hyvällä tolalla se on, hyvällä pohjalla ja niin poispäin, se on toinen asia. Ja mun mielestä vasta kolmantena asiana tulee sitten ne kaikki taloudelliset seikat, että ei se talous niin kuin ole tavallaan siinä mitenkään ensimmäisenä. Et sen takia jos ajatellaan niin kuin nykypolitiikkoja, niin ne lähtee hyvin kaukaa ja ne lähtee jostain semmoista hyvin teoreettisista asioista, mitkä ei oikeastaan kosketa millään tavalla todellisuutta. No, itsellä tulisi mieleen myöskin se, että miten lapsiperheitä voisi auttaa taloudellisesti, on se, että saisi niin kuin jotain vaikka vähennyksiä verotuksesta jotain, en mä tiedä. No, lapsilisät on aika olemattavia, nehän alun perin niistä ei peritty mitään veroja, mutta sitten myöhemmin niistähän lähtee myöskin joku tietty määrä veroa. Ja ei niillä kyllä niin kuin pitkälle eletä niillä millään tavalla. Ja tietysti monet sitten perheet toimii vähän eri tavalla, että jotkut siis käyttää itse ne lapsilisät niin kuin päivittäisiin menoihin, jotkut sitten laittaa säästöön sille lapselle ja sitten jossain vaiheessa sillä on 40 000 sitten sillä tilillä tai jossain, kun se on aikuinen. Eli tosiaan asia niin kuin ei mitenkään ole sellainen mun mielestä, että ei tätä ongelmaa pystytä ratkaisemaan sillä tavalla, että niin kuin korjataan niin kuin yksi juttu, vaan tämä on tämmöinen niin kuin remontti, mikä pitää tehdä koko yhteiskunnassa ja tässä meidän ajattelutavassa ja tässä kulttuurissa ja kaikessa, että jos me asia edelleen tämmöistä niin kuin tosi perhevihamielistä ilmapiiriä ja tällaista, missä niin kuin, mitäs mä nyt sanoisin, että kun oikeastaan ei ole hirveästi niin kuin tilaa niin kuin sillei lapsiperheelle tai niin kuin ei haluta parantaa sitä lapsiperheen asemaa niin kuin tässä yhteiskunnassa, niin silloin mun mielestä on turha niin kuin edes niitä kaikkia muita juttuja sitten tehdä sitten Sitten tietysti jos ajatellaan niin kuin kulupuolta, niin itselläkin kun on kaksi lasta tuolla päiväkodissa ja niistä sitten menee 500 euroa kuukaudessa päivähoitomaksuja, niin kyllä se 500 euroakin kuukaudessa on aika paljon. Ja tuossa oli joku uutisjuttu, että on jossain kunnissa nyt semmoisia kokeiluja, että joissain kunnissa ei tarvitsisi maksaa ja sitten ja jossain kunnassa täytyy maksaa joku 300, niin sekin on vielä niin kuin pieni verrattuna siihen, että mitä meikäläinenkin joutuu maksamaan 500 euroa kuukaudessa, niin sitten jos miettii, että 500 paljon se tekee vuodessa, niin se on 6000 euroa menee pelkästään päivähoitomaksuihin niin kuin vuositasolla. Ja tässä ei ole niin kuin sitten niitä kaikkia muita harrastusmaksuja, vaatemaksuja, vaippoja, omia ruokia, leluja, kaikki näitä, niin helposti voisi sanoa, että päästään johonkin 8000, ehkä 9000 euroa niin kuin kahden lapsen kohdalla. Ja se on aika iso meno niin kuin tälleen vuositasolla, että siinä mielessä, että jos niin kuin halutaan niitä lapsia, niin ehdottomasti valtion pitäisi niin kuin miettiä sitä, että onko niin kuin mitään järkeä siinä, että esimerkiksi päivähoito on maksullista, minkä takia tavallaan se on maksullista, jos kerran niitä lapsia niin paljon halutaan, että se on hirveän kallista tavallaan olla niitä lapsia ja yksi asia, miksi se on kallista, on se, että kun lapsi tulee ja se on kaksi työelämässä olevaa aikuista, niin sitten jompikumpi jää kotiin ja yleensä se on äiti, koska äiti imettää lasta ja niin kun äiti on lapselle tärkeämpi siinä alkuvaiheessa, koska äiti nimenomaan imettää ja äidin läheisyys ja muuta. Et isä voi tulla sitten siinä myöhemmin mukaan, sitten kun voi antaa jotain korvikemaitoa tai ei tarvitse maitoa ollenkaan. Mutta isä on tietysti mukana siinä kaikessa muussa sitten niin kuin koko ajan, mutta lähinnä siinä, että isä jäisi kotiin lapsen kanssa yksinään, niin se tulee vähän myöhemmin vasta. Mutta niin tämmöisiä niin kuin päivähoitomaksuja, että mun mielestä niitä on ihan turha tavallaan, niin kuin, että niitä peritään edelleen, että niitä ei pitäisi periaatteessa niin kuin olla ollenkaan sitten
niinku ollenkaan. Ja sitten tota, myöskin ehkä harrastusmaksuihin ja muihin, niin tavallaan valtion pitäisi antaa joku semmoinen tuki, että jos on vaikka alle kouluikäisiä lapsia tai alle 15-vuotiaita lapsia, niin että valtio kustantaisi niin kun, vaikka takautuvasti tai jotenkin niin kun maksaa sitten näitä tota, kaiken näköisiä harrastusmaksuja. Eli voi laittaa lapset harrastamaan mitä tahansa lajia, vaikka jääkiekkoa, jalkapalloa tai uintia tai nyrkeilyä tai mitä vaan, ja sitten tota, niin kun saa tukea sitten kaikki näihin, niin kuka tahansa perhe sitten oli sitten hyvä tulonen tai huono tulonen, niin pystyy sitten laittamaan lapsensa tasavertaisesti niin kun kaiken näköisiin kivoihin juttuihin. Niin tota, tämä olisi mun mielestä myös aika tärkeä juttu, koska mun mielestä niin kun vanhemmat ei pitäisi niin kun vaikuttaa siihen lapsen niin kun mahdollisuuksiin kehittyä niin kun lapsena elämässä, koska periaatteessa jossain köyhässä perheessä voi olla joku tosi lahjakas tyyppi jossakin tietyssä lajissa, mutta se ei pysty harrastamaan sitä lajia sen takia, koska sen vanhemmilla ei ole riittävästi rahaa. Ja se on mun mielestä tosi ikävä juttu, koska periaatteessa niin kun, jos me halutaan niin kun vaikka ammattiurheilijoita tai jotain muita lahjakkaita ihmisiä, niin meidän täytyy kyllä sijoittaa niihin niin kun rahaa. Ja sitten se on tosi pitkäkestoinen juttu, että sitten se joskus tulee ehkä 10, 20 tai 30 vuoden päästä sitten takaisin se sijoitus, mutta se on pitkäjänteistä työtä, ei tämä ole mitään semmoista pikavoittohommaa, että sen takia niin kuin nämä hallituksen ja näiden puolueiden tota, nämä esitykset on monesti semmoisia vähän niin kuin pikavoittoja, että ne hakee semmoisia pikavoittoja, että halutaan semmoisia nopeita, halpoja konsteja, että saadaan tota, mukaan jotakin muutoksia, vähän niin kuin tämä kikysopimus, eli tota, paljonko se oli niitä työtunteja tehdään vuodessa enemmän, joku parikymmentä tuntia vuodessa niin kuin enemmän tehdään töitä, niin sillä saadaan mukaan niin kuin, tavallaan niin kuin Suomi nousuun. Eli käytännössä jos on vaikka joku luokanopettaja, niin luokanopettaja, hän voisi lähteä kotiin, mutta hän jää istuu niin kuin sinne tota, esimerkiksi opettajahuoneeseen 3 minuutiksi joka päivä lisää, niin se niin kuin, tavallaan parantaa sitten tätä Suomen talousta. Ei se millään tavalla voi parantaa, kun ei se opettaja siellä niin kuin tavallaan tee sen enempää sitä työtä välttämättä. Että se on ihan niin kuin semmoista niin kuin itsensä huijaamista ja tilastovalhetta, että se pitäisi tota niin kuin miettiä niin kuin näitä asioita sille pitkäjänteisemmin. Ja sitten tietyllä tavalla, että jos ei niin kuin tavallaan Suomessa ole mahdollista sitten, että puolueiden kautta sitten demokraattisesti että asiat menee eteenpäin, niin sitten pitää miettiä, että pitää valita sitten joku diktaattori Suomelle tai jotain, että joku, joka pystyy päättämään asioista, että asiat tehdään niin kuin kunnolla ja oikein ja sitten päästään eteenpäin, koska nykyisin näyttää siltä, että Suomesta puuttuu täysin niin tavallaan semmoinen johtajuus. Ensinnäkin tänne lampsaa koko ajan näitä pakolaisia, jotka ei oikeasti ei ole pakolaisia ja muuta sellaista, että niin kuin rahaa menee kaikkea tämmöiseen niin kuin ihan hömpää juttuun ja tota, kukaan ei tuolla politiikassa korkealla tota, pysty niin kuin lopettamaan tätä pelleilyä, vaan tota, tämä jatkuu ja tota, kukaan ei kansasta varmaan halua tätä muuta kuin sit jotkut, jotka on ihan niin kuin, elää muutenkin toisten niin kuin rahoilla niillä niin kuin mitään merkitystä, mutta sille, että niin kuin puuttuu Suomesta vähän niin kuin semmoista johtajuutta tässä mielessä ja tota, yksi asia tietysti, mikä pitää sanoa tuosta lasten saamisesta, näin muuten, että mitä tuolla armeijassa puhutaan esimerkiksi siitä, että jokaisella maalla niin kun on joko oma armeija tai vieras armeija, niin ihan samalla tavalla voi sanoa, että joko on niitä suomalaisia lapsia tai sitten on vierasmaalaisia lapsia, että jos ei suomalaiset tee lapsia, niin sitten Suomi täytyy olla muilla ihmisillä, eli Afrikasta, Lähi-idästä tai Venäjältä tai Ruotsista jostain muualta. Eli tavallaan kyllä siinä niin kuin suomalaisten täytyy itse niin kuin mennä talkoisiin ja tehdä tota, niin kuin töitä ja saada sitten lapsia. Ja tota, omalla kohdalla en näe ainakaan mitään ongelmaa, että miksi tavallaan niin kuin, miksi juuri nyt tavallaan niin kuin, Suomessa tämmöinen tilanne, että kukaan ei halua tota, niin kuin ainakaan itsellä tosiaan tämmöistä tilannetta ei ole. Mutta niin kuin sanoin, että tämmöinen kulttuurinen muutos Suomessa on pitkään ollut olemassa, eli tämä kulttuuri on niin kuin muuttunut siihen suuntaan, että tämmöinen niin kuin perhekeskeinen kulttuuri ei ole niin kuin sillä tavalla arvossaan. Ja se on tietysti tosi ikävä asia ja se näkyy sitten niin kuin myöskin tässä yhteiskunnassa, eli tämä yhteiskunta
alkaa repeytymään, eli tämä ei kestä ja nyt tavallaan tämä huoltosuhde, eli esimerkiksi niin kun eläkeläisten määrä suhteessa työssä oleviin niin tulee niin kun kasvamaan, eli entistä enemmän eläkeläisiä per niin kun työtä tekeviä ihmisiä, ja se tulee niin kun nostamaan eläkemenoja sitten suhteessa tavallaan koko valtion niin kun menoista, ja tarkoittaa sitten sitä, että jos ei Suomen tuottavuus parane, eli jos ei Suomi tuota yhtään paremmin enemmän, sitten niin sit on, niin kuin, on pakko lähteä leikkaamaan joko sit niitä eläkkeitä täytyy lähteä leikkaamaan, mutta tuskin se on mahdollista eläkeläisillä myös äänioikeus, eli eläkeläiset ei tätä tule hyväksymään, eli silloin lähdetään leikkaamaan jostain muista asioista. Ja varmasti niin kuin olisi sellaisia asioita, mistä voisi leikata, mitä ei niin paljon tarvita, mutta joillekin, esimerkiksi joillekin ihmisillä on niin pyhiä asioita sellaisia, mitä ei ehkä yhteiskunta niin paljon tarvitse, mutta on sellaisia tiettyjä jotain pyhiä asioita, mistä joku ei halua leikata mitään, niin valitettavasti tässä ollaan vähän niin kuin panttivankeina sitten tässä näin tässä asiassa, että mitäs vielä sanoisi, itse olen hirveän ollut tyytyväinen niin kuin lapsiin, ja lapset tuo paljon iloa, ja on tosi mielenkiintoista, että kun on lapsia, ja suosittelen kaikille niin kuin lapsia, ja jos jokainen, joka voi saada lapsia, niin olisi tietysti hyvä saada mahdollisimman nuorena, koska sitten mitä vanhemmaksi tulee, niin sitten sitä suurempia riskejä sitten on myöskin siinä niin kuin synnytyksessä, ja myöskin sitten siinä, että lapselle itselleen niin kuin olisi jotakin sitten sairauksia tai sitten jotain muita, mitä tahansa niin kuin ongelmia voi tulla niin kuin entistä enemmän, mitä vanhempana sitten näihin asioihin ryhtyy. Joo. Että aika lailla tämmöistä asiaa, ja eli tosiaan vaikka Suomessa poliitikot on niitä henkilöitä, jotka esittää niin kuin ehdotuksia ja muita, mutta mun mielestä periaatteessa kuka tahansa suomalainen voi esittää ratkaisuja tähän ongelmaan, mutta se, että mikä tavalla ehdotus sitten lähinnä niin kuin, ja millä tavalla menee eteenpäin, niin se on niin kuin hyvä kysymys. Tässä on niin kuin tavallaan se, että periaatteessa niin kuin puolueet haluaa myöskin niin kuin itsellänsä tietysti semmoista niin kuin gloriaa siitä, että se puolue joka mielestään on keksinyt niin kuin hyvän jutun, niin ne haluaa itsellensä tavallaan kaiken kunnian, niin sen takia tavallaan niin kuin tämä yhteistyö ei välttämättä toimi, eli vaikka jollakin toisella puolueella olisikin hyvä ajatus, niin se ei välttämättä mene eteenpäin sen takia, että se on väärä puolue. Eli tänä päivänä esimerkiksi perussuomalaiset on sellainen puolue, mitä hyljeksitään paljon. Ja media ja moni muu tämmöinen suuri taho, valtamedia, on niin kuin maalannut perussuomalaisista tosi synkkää kuvaa. Ja samaan aikaan sitten näitä olemattomia sinisiä nostetaan niin kuin joka käänteessä ylöspäin. Ja vaikka heitä todennäköisesti enää kohta ole olemassa, muuta kuin sitten vaan niin kuin puolueena, mutta niin kuin eduskunnassa. Eli tämä on vähän tämmöinen niin kuin tilanne, että kukaan ei halua antaa kenellekään semmoista niin kuin ilmaista kunniaa, eli sen takia puolueet myöskin taistelee tässä keskenään. Mutta mun mielestä tämä on niin vakava asia, että puolueet ja kaikkien pitäisi tavallaan niin kuin miettiä tätä asiaa niin kuin aika lailla niin kuin yhdessä ja laittaa kaikki viisaat päät yhteen ja miettiä, että mikä olisi niin kuin sellainen ratkaisu, millä tavalla voidaan niin kuin ainakin lieventää tätä ongelmaa. No, mä oon kuullut ainakin ja lukenut, että jotkut esittää tätä maahanmuuttoa yhtenä ratkaisuna, niin tämä on aika erikoinen väite, koska sitten tämä maahanmuuttohan on sellainen asia, että jos mietitään, että joku ihminen tulee Suomeen niin kuin ummikkona, niin se joutuu opettelemaan suomen kieltä, se joutuu tosi paljon käymään läpi niin kuin koulutusta ennen kuin se on millään tavalla valmis niin kuin vaikka työntekoon niin kuin, tai suomalaisessa yhteiskunnassa. Sanotaan vaikka näin, että joku maahanmuuttaja Virosta tai Venäjältä tai Ruotsista, niin sillä on varmasti paljon lyhyempi matka siihen työelämään kuin jollakin maahanmuuttajalla jostain niin kuin paljon kauempaa. Eli siinä mielessä tässäkin on niin kuin eroa. Ja tietyssä mielessä olisi järkevää tietysti, että vaikka Virosta tai jostain niin kuin tulisikin sitten semmoisia, niin kuin vaikka nyt kun näitä nuoria miehiä on tullut hirveästi tänne SPR-naisille
kylään, niin tota, pitäisikö sitten suomalaisille miehille vastaavasti tulla sitten kauniita naisia tuolta Virosta tai Venäjältä tai Ukrainasta, että olisi vähän sellainen tasapaino tässä asiassa, niin, niin tota, ehkä sillä tavallakin asia voi jollain tavalla niin kuin korjantua. Mutta tota, muistan myöskin aikaisemmin seurusteleeni tota, erään suomalaisen tota, naisen kanssa ja tota, hänen kanssa oli just se juttu, että hän ei halunnut lapsia ennen kuin hän oli valmis tota, yliopistosta. Eli toisin sanoen, niin kuin monella suomalaisella varmasti on tämmöisiä tiettyjä periaatteita, että pitää saada tämä asia ensin ennen kuin sit saa lapsia. Ja sitten tavallaan se oma ikä on sitten tavallaan periaatteessa jo jonkun verran korkea, että tota, sitten se saattaa niin kuin siirtyä pysyvästi tosi pitkällekin sitten se lasten hankinta. Eli tässä mielessä tämmönen tilanne Suomessa varmasti monessa paikkaa on, että sitä lasten hankintaa niin kuin siirretään erinäisten syiden vuoksi ja sitten lopulta voi olla, että se jää kokonaan sitten tekemättä. Ja tota, nykyisen vaimoni kanssa niin tota, meillä on nykyisin 3 lasta ja tota, mä näkisin sen, että kun on saanut ensimmäisen lapsen, niin jotenkin on helpompaa saada sitten myös lisää lapsia. Ja sitten tavallaan kun ensimmäisen lapsen jälkeen on joutunut ostamaan kaikkia näköisiä hoitopöytiä, vaatteita ja leluja ja sun muita, niin sitten kun tulee lisää lapsia, niin sitten niillä kaikilla samalla jutulla voi niin kuin jatkaa. Että jos ostaa vaikka uudet lastenvaunut niin tota, ja maksaa vaikka 1000 € tai 1500 tai mitä liian on maksanut niistä, niin tota, sitten tota, kun on lisää lapsia, niin ne muutkin saa sitten käyttää niitä samoja välineitä, niin sillä tavalla myöskin sitten se hinta niin sanotusti putoaa. Eli ei olekaan se, että on maksanut vaan niin kuin yhden lapsen kohdalla hirveän korkeata hintaa, vaan että niillä samalla jutulla on niin kuin pystynyt vaikka 3 tai 4 lapsen kanssa niin kuin olemaan. Niin se on mun mielestä aika hyvä juttu kans. Ja sitten omalla kohdalla niin kuin ainakin mietin sitä, että on tosi hyvä, että lapsilla on myös niin kuin leikkikavereita. Eli sitten kun on ensimmäinen lapsi, niin kun itse olen taas niin kun ainoa lapsi, ei mulla ole mitään sisaruksia, niin tietyllä tavalla niin kun ollut jopa vähän yksinäistä, niin vielä kun ei ollut niin kun internet-maailma niin tota, vahvasti mukana vielä omassa lapsuudessa, niin tota, sen takia tota, oli ehkä vähän yksinäisempää, mutta ehkä tänä päivänä on niin, että vaikka joku olisi niin kuin vain yksin, niin ehkä sitten kuitenkin tavallaan sitten se kanssakäyminen niin kuin netin kautta ja muuta niin tekee tavallaan sen elämän muutenkin tosi sosiaaliseksi. Että se on niin kuin yksi asia tietysti, mikä on muuttunut tässä tota, viimeisinä vuosina. Mutta millaisia ratkaisuja konkreettisesti mä siis ehdotan siihen, että miten Suomessa saadaan tuo syntyvyys kasvuun, niin ensinnäkin sellainen asia, että pitää sitten niin kuin nähdä tämä asia kokonaisvaltaisesti. Eli ei pidä niin kuin lähteä niin kuin korjaamaan jotain, niin kuin, jotain, että minkä takia lapsia syntyy liian vähän, tai niin kuin, että onko joku juuri siihen asiaan niin kuin joku yksityiskohta, mikä liittyy siihen. Vaan tässä on niin kuin niin monta asiaa, eli tässä on tämä kulttuurinen, moraalinen asia, ihmisten asenteet, sitten on tämä työmaailma, työilmapiiri, millainen työilmapiiri, että onko tavallaan kannattavaa, saako potkut, jos tota tulee raskaaksi tai pitää isyysvapaata ja sitten tota, millaista korvausta saa, kun saat niin kuin äitiysvapaana. Esimerkiksi tällä hetkellä se on joku 70%, eli saat 70% sun palkasta korvausta, kun sä istut kotona tai kun äiti jää kotiin sitten tota lapsen syntymän jälkeen, niin 70% tulee siitä palkkatasosta, niin se palkkataso putoaa siinä ja sitten myöskin se on aika lyhyt aika, eli se on joku 9 kuukautta, niin sen ajan sä saat tavallaan sitä niin kuin vanhempainpäivärahaa ja sen jälkeen niin kuin, sä et saakaan niin kuin enää mitään, että se on niin kuin nolla. Että niin kuin 9 kuukautta sitten sen jälkeen sun pitäisi periaatteessa laittaa se lapsi tonne jo niin kuin päiväkotiin, niin kuinka moni haluaa laittaa 9 kuukautta sen vauvan, joka ei vielä osaa edes kävellä välttämättä, niin tonne päiväkotiin sitten konttaamaan sinne mutavelliin ja tota, syömään jotain hiekkaa sinne. En mä usko, että kovin moni vanhempi haluu. Et sen takia, mitä vaihtoehtoja siinä niin kuin enää on sitten, että sit siinä käytännössä tota, sit pitää olla niin kuin pienemmällä rahalla, eli tota, kotihoidon tuella pitää olla kotona
eli tulot tippuu vielä entisestään niin kuin huimasti, ja sit sä oot kotona niillä pienemmillä tuloilla ja yrität sinnitellä siellä sitten niin kyllä tavallaan tää miten Suomessa niin kuin tavallaan tuetaan niin nämä lapsiperheet, niin se on ihan perseellään, että ei mikään ihme, että niitä lapsia ei tule. Että kyllä niin kuin meidänkin perhe, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin videolla, niin 500 euroa menee niin kuin kahden lapsen päivähoitomaksuihin, pelkästään päivähoitomaksuihin, ja vuositasolla noin 8000 euroa menee vähintään niin kuin lapsiin joka vuosi. Niin jos tämä 8000 niin kuin saisikin sillä tavalla, että kun tämä valtiolla on tärkeää, että suomalaiset saa lapsia, niin jos valtio maksaisikin sen 8000, niin johon tavallaan tietyllä tavalla helpottaisi niin kuin myöskin lapsiperheiden tilannetta, ja varsinkin heitä, joilla on niin kuin useita lapsia. Et tietyllä tavalla tässä on niin kuin kyllä tosi paljon, mitä valtio voisi tehdä, mutta niin kuin sanoin, että se rahallinen tuki ei kyllä siinä niin kuin lapsen hankintaan, tai siinä vaiheessa, kun joku miettii, haluuko lapsen vai ei, niin mun mielestä se raha ei vaikuta siinä. Siinä vaiheessa vaikuttaa ihan toiset asiat, eli tavallaan se oma suhtautuminen ja omat tavoitteet omassa elämässä ja muuta. Eli millaista kulttuuria Suomessa viljellään ja muuta, niin se vaikuttaa siinä vaiheessa. Mutta sitten sen jälkeen, kun lapsia on, niin se, että haluuko lisää lapsia ja se, että miten lasten kanssa pärjää, niin kun, että onko se sillä tavalla, että kaikki lapsiperheet on tuolla jossain alennusostoksilla tai jossain niin kun, aina kaikissa halpakaupoissa ja muuta, niin onko tämä niin tavallaan se tavoite vai pitäisikö olla niin, että jos kerran tosiaan halutaan niitä lapsia, niin sitten tavallaan niin tuettaisiin myöskin niitä vähän enemmän, koska sitten se on niin myös valtion etu, että lapsia syntyy. Eli Suomessahan on esimerkiksi joitain kuntia, jotka haluaa, että sinne muuttaa lapsen perheitä ja ne maksaa jotain tiettyä rahaa. Mä en muista nyt sitä kunnan nimeä, mutta jossakin oli sillä tavalla, jopa 10 000 euroa, sillä tavalla, että 1000 euroa per vuosi. No ei sekään nyt hirveän niin kuin hurraa juttu ole sekään. Tuolla vertailun vuoksi tuolla Venäjällä, niin siellä on sellainen systeemi, että siellä, siellä on varmaan muitakin, mutta se mitä mä muistan ainakin on se, että siellä on tämmöinen niin kuin äitiraha, mikä on 7 000 euroa noin nykykurssissa. Se saa silloin, kun on saanut toisen lapsen, ja sen voi käyttää esimerkiksi talon ostamiseen tai remontoimiseen tai jotain muuta. Okei, 7000 on niin kuin Suomessa mitätön rahaa, mutta siellä Venäjällä niin kuin 7000 saa siis vaikka uuden auto. Ja sitten kolmen lapsen kohdalla Venäjällä saa periaatteessa niin kuin lunastaa niin kuin itsellensä ilmaisen tontin. Eli ilmaisen tontin, jos olet vaikka rekisteröity asuvaksi jossakin kaupungin osassa, vaikka Pietarissa tai Moskovassa, niin sitten jossakin sen alueen, niin kun, jollakin sen alueella sä saat sitten tontin, jos sulla on niin kun mahdollisuus myös kieltäytyä siitä ehdotuksesta tai hyväksyä varmaan joku pari kertaa. Eli tällä tavalla toimitaan siellä, ja sielläkin on, niin kun, sekin on ihan riittämätöntä, että sielläkin pärjää tosi huonosti lapsiperheet, mutta vaikka niin kun sitä rahaakin tulee ehkä jollain tavalla niin kun, ainakin siinä mielessä kerralla enemmän. Suomessa taas tämä lapsilisä on sellainen, että se juoksee sitten siihen 17-vuotiaan asti, mikä on ihan kiva juttu tietysti, mutta se ei niin kuin yksinään riitä. Okei, ei enempää eli lähinnä halusin käydä läpi tätä keskustelua siinä, että lapsen hankintaa vaikuttaa monet eri asiat. Omassa elämässäni taas vaikutti ne omat lähtökohdat, miten itse suhtautuin lasten hankintaan ja se on omassa elämässä kaikista eniten niin kuin siihen, että halusin lapsia. Siihen ei vaikuttanut niin kuin rahaa muu, mutta sitten kun lapsia on jo, siinä vaiheessa tavallaan se vaikuttaa sitten se rahatilanne. Ja sitten, mitä tuossa ihan videon alussa sanoinkin, että jokaisella perheellä tai ihmisellä on tuloja ja menoja, ja lapsi on meno rahallisesti, eli tarkoittaa sitä, että jos haluaa edelleen pitää ne muut omat menot ennallaan, niin sitten tulot pitäisi kasvaa. Jos tulot kasvaa, veroprosentti kasvaa. Eli käytännössä, kun sä teet enemmän töitä, sä maksat enemmän veroja, niin tääkin on tosi hullu juttu, että tää on ihan tämmöinen kommunistinen kopio, täysin kopio niin kuin Stalinin kommunistisesta Neuvostoliitosta. Eli mitä enemmän töitä teet, sitä enemmän tulee piiskaa tai ruoskaa selkää, että oot paha ihminen. Mitä muutakaan se vero on kuin se, että se on niinku rangaistus siinä mielessä, että sä oot tehnyt niinku paljon töitä, koska se pitäisi olla just niin päin, että jos sä teet niinku
töitä enemmän kuin on tarpeellista, eli on vaikka joku, sanotaan vaikka työehtosopimuksessa vaikka mainita, että 80 tuntia on se, mitä jokaisen pitäisi tehdä kahdessa viikossa, vaikka linja-autoalalla, niin jos sä teet yli sen, niin sitten se olisi vaikka verotonta tai sitten se olisi niin kuin samalla veroprosentilla tai jotain muuta. Sillä tavalla kannustetaan ihmisiä tekemään menemään töitä, talous kasvaisi nopeammin ja sitten olisi niin kuin helpompaa myös maksaa vaikka nopeammin jotain laskuja ja muuta. Ja tämä on myös yksi asia, mitä kannattaa miettiä, että tämä verotus. Et sen takia tavallaan niin tämä kokonaiskuva on tosi, tosi kattava. Ja yksi asia, mitä tuossa aikaisemmin puhuin varmaan tuolla V-kontaktissa, on se, että tuo, pitäisikö Suomessa ottaa käyttöön tuo tämmöinen, niin miksi sitä puhutaan, niin kansalaispalkka. Eli otetaan niin kaikki tämmöiset työttömyysrahat pois, ja jokainen ihminen Suomessa saisi vaikka joku 500 tai 700 euroa kuukaudessa ilman mitään hakemuksia, siis kaikki Suomen kansalaiset. Ja jos sä oot töissä opiskelemassa työttömänä, niin saat sen saman rahan, eikä mitään asuntotukia tai muita tämmöisiä, niin sillä tavalla saataisiin myöskin sieltä Kelasta pois niitä ihmisiä esimerkiksi tekemään jotain toisia töitä. Sillä tavalla saataisiin tuottavuutta eteenpäin, eli ei tarvittaisi tavallaan niin enää ihmisiä pyörittämään sitä paperia sinne pöydästä toiseen ja niin kuin tämmöistä. En siis ei millään pahalla kenellekään Kelasta työskentelevälle, mutta lähinnä tarkoitan siis sitä, että Kelassakin työskentelee varmasti tuhansia ihmisiä, suomalaisia, jotka sais niin kuin, pienellä säädöllä sitten tavallaan niin kuin johonkin toisiin töihin, jotka sitten tavallaan tois sitä talouskasvua tänne Suomeen. Joo, itse en usko, että esimerkiksi nämä pakolaiset, mitä Suomeen niin kovasti halutaan, ja nämä nykyiset poliitikot, jotka niitä hinkuja rakastaa näitä muiden enemmän kuin suomalaisia, mä en usko, että tavallaan niitä pakolaisten, tai niin sanotuiden pakolaisia, koska ei kukaan voi olla pakolainen, jos tulee tuolta Ruotsista tänne, niin ei Ruotsissa ole mitään sotaa tietääkseni. Niin en mä usko, että heidän kautta tavallaan tämä Suomi lähtee nousuun, koska enemmänkin tämä pakolaiset on enemmänkin sellaisia ihmisiä, jotka tarvitsee apua. Eli pakolaiset on sellaisia ihmisiä, jotka tarvitsee apua, ne tarvitsee koulutusta, perehdytystä, ne tarvitsee ties mitä kaikennäköisiä apuja. Monet niistä ei osaa lukea. Eli tarkoittaa sitä, että jos me halutaan Suomeen ottaa lisää pakolaisia, se tarkoittaa, että hyvästi Suomen syntyvyys, hyvästi Suomen perheet ja muuta. Se mitään muuta se tarkoittaa kuin sitä, että näytetään keskisormeja suomalaiselle perheelle, lapsiperheelle, ja sitä se tarkoittaa, koska me ei voida tavallaan sitä rahaa, kun sitä rahaa on rajallisesti, niin sitä rahaa ei voi niin kuin jakaa joka suuntaan, että se täytyy päättää, että joko kumaretaan suomalaisiin päin, suomalaisiin perheisiin päin, tai sitten kumaretaan pakolaisiin päin, ja saadaan niitä tänne Suomeen sitten paneskelemaan näitä SPR-työntekijöitä ja muita sitten, että niillä on sitten hauskaa. Tässä on sellainen asia, että kannattaa tätä miettiä, että mikä tämä Suomen prioriteetti ja suomalaisten prioriteetti. Että jos suomalaiset on siellä Kiinasta sitten se, että äänestetään aina eduskuntavaaleissakin sellaisia puolueita, jotka haluaa lisää niin kuin Suomeen syvälle mutaan, niin sitten ei voi mitään sitten, sit me kaikki mennään ja upotaan, että eikä tässä niinku mitään tehtävissä ole sitten, että se on niinku sellainen asia, että täytyisi varmaan nyt niinku päättää yhdessä, että halutaanko nostaa Suomi ylös vai halutaanko laittaa Suomi niin syvälle, että ei nouse ylös. Tämä on niinku sellainen asia, mikä pitäisi niinku jokaisen päättää omassa päässä, ja sitten kun se on päätetty, niin sitten siellä vaaleissa sitten niinku sanoa se. Ja mä en itse en kuulu tosiaan mihinkään perussuomalaisiin, mä en kuulu mihinkään puolueeseen tällä hetkellä, enkä ole ehdolla missä eduskuntavaaleissa, enkä mitään. Kaikki mitä mä tämän sanon, niin mä vaan sanon sen takia, että mulla on niinku mielipide, niin kuin kaikilla muillakin ihmisillä on mielipide. Ja toivoisin, että jokainen ihminen tekis oman osuutensa ja yrittäisi parantaa Suomea. Eli tekee semmoisia valintoja, mitkä kehittää ja vie Suomea eteenpäin ja niin poispäin. Hei, kiitos kaikille katsojille. Tässä tuli jonkun verran asiaa itsestäni ja kerron siitä, mitkä päätökset on vaikuttanut meikäläisen elämässä siihen, että olen halunnut lapsia ja miten näen tämän tilanteen. Olen vähän väsynyt, olen tänään ollut 10 tuntia töissä, mutta halusin kuitenkin tehdä tämän videon tästä asiasta, koska ei välttämättä ole muitakaan hetkiä, jolloin pystyy näitä videoita tekemään. Kiitos kaikille, kiitos kaikille katsojille. Tietysti jos joku haluaa kysyä jotakin, niin voi kysyä vielä, onko jotain kysymyksiä kenelläkään. Ihan pari katsojaa, koska nyt on kello 3.36, eli olen aika aikaisessa tai myöhäisessä, kuinka sen haluaa sanoa, mutta
Mutta tota, jos ei kenellekään ole mitään kysyttävää tässä vaiheessa tai sanottavaa, niin tota, mä laitan sitten pillit pussiin ja jatketaan myöhemmin jollakin toisella aiheella. Tai sitten täällä samalla, jos tulee jotain uutta kerrottavaa. Eli kiitoksia kaikille ja hyvää yötä tai hyvää huomenta, riippuen missä tota hetkessä olette. No niin, moi.